Tarvitseeko laitteesi korjausta? Teemme ilmaisen vianmäärityksen. Noudamme ja toimitamme kotiovellesi ilman puheluita tai matkustamista. Lähetämme hinta-arvion ennen korjausta ja etenemme vain, jos hyväksyt sen. Vaivatonta, läpinäkyvää ja ammattitaitoista. Linkki kuvauksessa. Tervetuloa oppimaan, kuinka asennat käyttöjärjestelmän Lenovo IdeaPad 50. Aloitetaan ensin tarvittavilla työkaluilla. Tarvitset USB-muistitikun, johon on ladattu käyttöjärjestelmän asennustiedostot. 2. Pienet ristipääruuvimeisselit, jotta voit avata kannen. Antistaattisen rannekkeen, jotta vältät staattista sähköä. Ensimmäinen vaihe on laitteen valmistelu. Irrota kaikki kaapelit ja varmista, että laite on sammutettu. Avaa sitten takakansi varovasti ruuvimeisselillä. Muista, että ruuvit voivat olla pieniä, joten pidä ne tallessa. Kun takakansi on auki, voit nähdä laitteen sisäosat. Suosittelemme puhdistamaan sisätilat pölystä ennen asennusta. Käytä paineilmaa tai pehmeää harjaa puhdistamiseen. Tämä auttaa laitetta toimimaan paremmin ja pidentää sen käyttöikää. Seuraavaksi liitä USB-muistitikku, johon olet ladannut käyttöjärjestelmän asennustiedostot. Käynnistä laite ja paina F2-näppäintä päästäksesi BIOS-valikkoon. Valitse käynnistyslähteeksi USB-muistitikku. Kun asennusohjelma käynnistyy, seuraa näytön ohjeita. Valitse kieli ja paina Seuraava. Kun pääset kohtaan, jossa voit valita asennustyypin, valitse Mukautettu. Tämä antaa sinulle mahdollisuuden valita, mihin osioon käyttöjärjestelmä asennetaan. Jos tämä tuntuu liian vaikealta, muista, että tarjoamme ammattimaisen diagnoosin ilman sitoutumista. Voit aina pyytää apua asiantuntijoiltamme, jotka voivat auttaa sinua prosessissa. Kun olet valinnut asennusosion, voit aloittaa asennuksen. Tämä voi kestää hetken, joten ole kärsivällinen. Kun asennus on valmis, laite käynnistyy uudelleen. Poista USB-muistitikku, jotta laite käynnistyy uudelleen käyttöjärjestelmässä. Seuraavaksi on tärkeää tehdä varmuuskopio. Suosittelemme käyttämään ulkoista kovalevyä tai pilvipalvelua. Avaa varmuuskopiointiohjelma ja valitse tiedostot, jotka haluat varmuuskopioida. Muista, että nouto ja toimitus kotiovelle on myös saatavilla, jos et halua tehdä tätä itse. Kun varmuuskopiointi on valmis, voit olla varma, että tiedostosi ovat turvassa. Tarkista myös, että kaikki ohjelmat toimivat oikein. Jos kohtaat ongelmia, muista, että tarjoamme hinta-arvion ennen korjausta, joten voit tietää etukäteen, mitä kustannuksia on odotettavissa. Lopuksi varmista, että laite on puhdas ja kunnossa. Kiinnitä takakansi takaisin paikoilleen ja varmista, että kaikki ruuvit ovat tiukasti kiinni. Nyt olet valmis käyttämään Lenovo IdeaPad 50 uudelleen. Tarvitseeko laitteesi korjausta? Teemme ilmaisen vianmäärityksen. Noudamme ja toimitamme kotiovellesi ilman puheluita tai matkustamista. Lähetämme hinta-arvion ennen korjausta ja etenemme vain, jos hyväksyt sen. Vaivatonta, läpinäkyvää ja ammattitaitoista. Linkki kuvauksessa.